Mutta on moni kysellyt, että miten voi oppia tuntemaan energiaa, miten voi oppia hoitamista energeettisesti ja miten voi avata selväaisteja turvallisesti ja luonnollisesti. Ja sen vuoksi mulla onkin tulossa nyt tämmönen intuitiivinen energiahoitajakoulutus. Ja jos sua jollakin tavalla kiinnostaa energiahoitaminen sekä sun omien intuitiivisten aistien käyttäminen siinä hoitamisessa, niin silloin tämä koulutus on juuri sopiva sulle. Ja tässä ei tarvi osata etukäteen mitään, että ei tarvi ajatella siltä, että no en mä voi mennä, jos mulla ei ole mitään tietoa tai osaamista, niin mitään ei tarvitse tietää tai osata etukäteen, vaan kaikki saa tässä koulutuksessa ne perusperiaatteet ja hoitotekniikat ja turvallisen tavan tehdä energiahoitoa, puhdistaa, suojata ja maadoittaa omaa energiaa, muiden energiaa ja myös tilan energiaa. Ja tietenkin avataan niitä omia aisteja turvallisesti ja luonnollisesti erilaisten harjoitusten avulla. Tehdään niin kuin sitten pariharjoituksia sekä yksilöharjoituksia ja sitten kaikista harjoituksista saa kyllä palautteen ja materiaalit ja näin on. Joo. Eli tämä on semmoinen 6 sunnuntain kestävä kurssi ja alkaa 12. huhtikuuta. Niin mä laitan lisäinfoa, niin voitte sitten vähän miettiä ja mutustella, jos tämä kutsuu sinua. Ja lisäksi sitten, jos on esimerkiksi sellaisia henkilöitä, joilla on jo vaikka kokemusta hoitamisesta tai haluaa esimerkiksi vaan syventää niin kuin selväaisteja, niin onnistuu myöskin sillä tavalla osallistua, että jos ei halua olla siinä eka-moduulissa mukana, niin voi olla sitten siinä toisessa moduulissa mukana, missä sitten käsitellään näitä aistien avaamista ja käyttämistä energiahoidossa. Mutta stay tuned!